Hei, nimeni on Åke Tyvi ja olen Suomen kansalainen. Tämä on valatodistukseni liittyen Suomen oikeusjärjestelmän, syyttäjälaitoksen, poliisin tutkintakoneiston, oikeusoppineiden, laillisuusvalvonnan, Euroopan ihmisoikeuskomission, kansainvälisen oikeuden, Suomen Akatemian ja valtion toimimattomuuteen ja tapaan aiheuttaa tahallista ja tarkoituksellista taloudellista henkistä vahinkoa Suomen kansalaisille. Aloitetaan valalausunto. Minä, Åke Tyvi, lupaan ja vakuutan kunniani ja omantuntoni kautta, että minä todistan ja kerron kaiken totuuden tässä asiassa, siitä mitään salaamatta tai siihen mitään lisäämättä taikka sitä muuttamatta. Lisäksi vakuutan lausunnon vanhaan tapaan kaikkivaltiaan ja kaikki tietävän Jumalan kautta. Eräässä todistuksessa selviää myöhemmin minkä takia. Minä, Åke Tyvi, lupaan ja vannon kaikkivaltiaan ja kaikki tietävän Jumalan kautta, että minä todistan ja kerron kaiken totuuden tässä asiassa, siitä mitään salaamatta tai siihen mitään lisäämättä taikka sitä muuttamatta. Tämä lausunto pyrkii sisällyttämään samat asiat valalla kerrottuna, mitä Valtiokonttorille 29. huhtikuuta 2026 vartin yli 11, 10 yli 12 käyty keskustelu sisältää. Koska kyseessä on 3 isosta pääprosessista muodostuva valtiota vastaan oleva oikeusjuttu ja valatodistus tehdään ilman tukimuistiinpanoja, niin todennäköisesti joitain osia saattaa unohtua pois ja jutun laajuuden vuoksi monia kohtia jää mainitsematta. Tämä ei tapahdu tarkoituksellisesti. Valatodistus koskee seuraavia pääprosesseja, mitä Suomen valtio ei ole asiallisesti käsitellyt. 1. Tuula Tellervo-Tyvin tapaus. 2. 6 kuulinpesän osakkaana olen löytänyt 4 aiemmasta petokseen perustuvan pesänkavalluksen, mitä ei ole asiallisesti käsitelty. 3. Osallistuessani vuonna 1994 TTKK-tietohallintopäällikkönä USAssa viikon mittaiseen IOUV-konferenssiin jouduin työurani ja elämäni raunioittaneeseen epäselvän tapahtumasarjan uhriksi, joka tänäkin päivänä on vielä selvittämättä. Kaikki edellä esitellyt 3 oikeusjuttua on jätetty käsittelemättä ja tutkimatta asiallisesti valtion toimesta sekä tekemättä Suomen lain mukaista oikeutta asialle. Ensimmäiseksi todistan äitini Tuula Tellervo-Tyvin tapauksen. Noin vuonna 1977 olin juuri aloittanut koulun, kun minut tultiin hakemaan koulusta. Menimme isovanhempieni luokse. Isän puolen isovanhempani Aune Vellamo Tyvi ja Heikki Tyvi olivat paikalla, kun isäni haki minut ala-asteelta. Syy oli se, että äiti oli kuulemma käyttäytynyt jotenkin oudosti. Olin hyvin pieni enkä ymmärtänyt tällöin, mitä ympärilleni tapahtuu, mutta mentyäni tuohon sotaveteraanirakennukseen selvästi huomasin, että äiti käyttäytyy oudosti. Ja minunkin mielestä hän puhui sekavia kertoessaan, että minusta tulisi joskus pastori. Tästä suivaantuneena menin eteiseen ja potkin siellä olevaa paneeliseinää. Ja kirosin siinä hiljaa itsekseni, että hittalainen Jumala, että minusta ei mitään pastoria tule, se on tyhmin ja tylsin ammatti, minkä tiedän ja mihin ikinä voi joutua, että ei ikinä. Tämän jälkeen kuulin lauseen miehen puhetta ja ihmettelin, että kuka puhuu, ketään ei eteisessä näy. Siirryin rappuun, katsoin ylösmenevään rappuun
ketään ei näkynyt. Ajattelin, että onpa kumma juttu. Ja sen jälkeen kuulin lauseen, sinä saat kostosi myöhemmin. No, tämän jälkeen seurasi erinäisiä välivaiheita, joista nyt ehkä oleellisin on se, että sovin jonkun toisen kanssa jonkinnäköistä takaisinannosta ja eräänlaista rähinästä, sanotaan nyt vaikka näin. Tämän jälkeen lähdimme viemään äitiäni sairaalaan. Ilmiö katosi, anomalia katosi. Lähdimme viemään äitiäni sairaalaan ja tässä vaiheessa oli myöskin äitini puolen vanhemmat saapuneet paikan päälle. Äidillä todettiin jonkinasteinen sekavuus- ja hermoromahdus ja hänet ohjattiin hoitoon. Ja tämän jälkeen erinäisten vaiheiden kautta on todettu myöhemmin Harley Streetillä Englannissa hänellä 2 tummaa läiskää aivoissa ja hänen saareen väärän lääkityksen. Ja käsityskykyni mukaan ja kuulemani mukaan lääkäri on epäillyt vaurion syntyneen esimerkiksi väärästä lääkityksestä tai jostain muusta vastaavasta, mihin palaamme kohta. Ja äiti ei sitä sairaalaan lepäämään. Myöhemmin muistan selvästi, että vastaanottohuoneessa isäni keskusteli lääkärin kanssa mahdollisista hoitovaihtoehdoista, josta yksi olisi leikkaus, yksi olisi sähkösokkihoito. Ja minut siinä vaiheessa poistettiin huoneesta, kun he päättivät, mitä äidilleni tehdään, joka oli mielestäni täysin käsittämätön asia. No, tämän jälkeen sitten äitini kärsi väärästä lääkityksestä ja väärästä hoidosta niin pahasti, että äidin isovanhemmat päättivät maksaa hänelle sairaalaselvityksen Englannissa Harley Streetillä, jonne sitten matkustammekin jossain vaiheessa, jossa sitten tohtori Lipman totesi, että äidillä on tullut täysin väärä lääkitys ja että siellä on nämä 2 edellä mainittua vauriota. Äiti kalibroitiin lääkityksen osalta johonkin kuntoon, huomattavasti parempaan kuntoon, mitä suomalaiset lääkärit olivat hänet, tai psykologit ja psykiatrit olivat hänet saaneet, ja tulimme takaisin tänne Suomeen. Myöhemmin sitten sain kuulla, että syy, minkä takia äiti oli mennyt tuonne isän puolen isovanhempien luokse, oli se, että oli rahasta ollut tiukkaa. Äiti halusi tietää, että kun isä on yrittäjä, niin milloin se tili oikein tulee. Pitäisi olla rahaa, mutta kun sitä ei ole oikein mihinkään ruokaa sen enempää kuin muuhunkaan. Ja niinpä hän oli mennyt sitten kävellyt omin päin meidän asunnolta sinne 1,5 kilometriä sinne isän kotiin, mikä oli myöskin heillä työpaikkana siellä. Ja alkanut tivaamaan siellä, että miksi niin kuin sitä rahaa ei ole, että missä se tili on. Ilmeisesti tästä suivaantuneena isoäitini Aune Vellamo oli sitten moksauttanut häntä kaulimella ja äiti oli ottanut lukua tai Heikki Tyvi, jompikumpi. Ja sitten hän oli nostettu siihen keittiötuolille, sellaiselle penkille. Oli sitä toipunut lattialta ja ollut sekava. Ja tätä asiaa ei koskaan tuotu julki, koska se oli ilmeisestikin tämmöinen musta tahra. Nyt olen vaatinut tästä asiasta tutkintaa, että olisiko saattanut tapahtua jonkinnäköinen vaurio tässä väkivallan teossa, josta olisi aiheutunut pysyvä terveydellinen vamma, joka oli sitten tulkittu väärin perustein mielisairaudeksi tai sairaudeksi, joka olisi periytyvä.
Toinen äitiini liittyvä asia, joka on saattanut aiheuttaa vamman, on muisto, jonka mukaan eräs serkuistani olisi tullut pussikaljottelemaan kaverinsa kanssa isäni asunnolla, hän ollessa töissä, ja he olisivat sitten juoneet siinä olutta tuon äidin kanssa, ja minut lähetettiin kauppaan, että vähän rahaa, että käypäs hakea sieltä karkkeja vaikka, ja joutunut sitten katselemaan, kun he nautivat sitä olutta. Tulinkin kuitenkin yllättävän aikaisin takaisin, jolloin sitten kuulin keskustelun, jossa kyseinen sukulainen Timo Tyvi keskusteli hänen kaverinsa kanssa, joka oli käsittääkseni lääkärin poika, siitä, että kuinka tätä on niin vähän tätä ainetta tässä ruiskussa, morfiinia, että pisto oli suoritettava suoraan aivoihin, jotta se teho olisi riittävä. Pojat ilmeisesti halusi päästä pimpin päälle ja äiti vastusti tätä ja kuulin, kun hän soitti isälle puhelimella eteisen puhelimesta ja sanoi, että tule heti tänne, niin kun täällä tapahtuu jotain karmeaa. Ja isä tulikin siinä aika pian ja sitten tämä lääkärin poika heitettiin sieltä rappuja pitkin hyvinkin nopeasti ulos, niin kuin sitten tämä Timo Tyvikin. Ja nyt tämä toinen selvitettävä asia, lääketieteellinen selvittävä asia, mikä on jätetty selvittämättä, liittyy siihen, että koska muista tätä tarkkaa ajoitusta, että olisiko mahdollista, että tässä olisi syntynyt tällainen vaurio, koska mehän tiedämme sen, että jos me injektoimme suoraan aivosoluihin tämän tasoisia aineita, niin varmaan aivosolu kuolee eikä tykkää siitä. Ja tässä oli tämä ensimmäinen todistus lyhyesti. Kokonaisuudessaan pois lukien se, että jälkeenpäin suomalaiset psykologit ja psykiatrit, ainakaan psykologi yritti kahdesti vielä muuttaa tämän lääkityksen takaisin siihen ensiksi mainittuun lääkitykseen, jossa oli nämä kovat sivuoireet. Ja se loppui heti siihen, kun minä jouduin määräämään, siis sananmukaisesti määräämään sen lääkityksen takaisin Englannissa määrättyyn, joka oli huomattavasti parempi. Joten suomalaiset psykiatriedustajat ovat toimineet omavaltaisesti, kuten aina, ja jättäneet huomioimatta myöskin kollegan Englannissa antaman ohjeistuksen ja lääkityksen ja pyrkineet sooloilemaan omien teorioittensa tai omien ajatustensa kanssa. Tämä on se käsitys, mikä minulla on ja se kokemus, mikä minulla itselläni tästä asiasta on. Suomalainen psykiatria toimii niin, että lääkärin pään sisällä olevat ajatukset muodostavat sen lopputuloksen, ei se, mikä potilaan pään sisällä on, josta se ajatus pitäisi muodostaa. Päätän tämän todistuksen tähän. 2 muuta todistusta seuraa ja näistä tämä USA:n tapahtumien todistus liittyy tähän ensimmäiseen todistukseen hyvin oleellisesti. Kiitos.